Kiitos kun tulit, Rarity. Eläinsuoja tarvitsee kaiken mahdollisen avun. No mutta tottahan toki, suloisten kisojen ja hauen auttaminen on aina Joka vuosi yksi onnekas saa putsata hamsteripesän. Ilmoittauduin kuukausia sitten, että saisin homman. Siivouspäivän aikaa! Fluttershy, kuulen nehän ovat jyrsijöitä. Niinhän ne ovat, mutta tosi suloisia niin kuin puput. Hamsterit, menkäähän Rarityn kanssa tuonne. Hän pitää teistä huolta, kun sillä aikaa kun siivoan teidän kotinne. Rarity, mitä helvettiä täällä tapahtuu? Kalle Pikkaraisen takki kaipasi asuste.